sunnuntai viimeistä, tervetuloa levyarvostelun pariin, jo viimeistä viedään. Bändi on nimeltään Tombstone, Suomesta, Maalahdesta, Pohjanmaalta, perustettu jo 2001. Tyyli on heavy, power, metalli. Ja tämä on Tombstonen kolmas pitkäsoitto. Ensimmäinen Tombstonen pitkäsoitto tuli 2010 nimeltä Made in Metal. Jos pidät bändistä, niin tämmöiset bändit tulee mieleen kuin Beast in Black, Bloodbound, Dream Evil esimerkiksi. Ehkä viimeisestä voisin sanoa, että Bloodbound ehkä eniten. Angel of Blood on uuden levyn nimi. Kappaleita siinä on 13, kesto 55 minuuttia. Line-upissa, eli ketä tässä soittavat, on kitaristi Mattias Björnholm, Kenneth Nylund, vokalisti, erittäin hyvä, Simon Abakha, rumpali, basso Thomas Gnipström ja toinen kitaristi Johan Granström. Mitä minulle tämä bändi on ihan uusi, mutta heavy metallissa sanoisinko näin, että niin kuin sanoin, että Bloodbound, myös Judas Priest voi tulla mieleen. Ensinnäkin biisi Heart of an Angel Eagle on erittäin räväkkää metallia, heavy metallia, todella räväkkää heavy metallia. Siinä lähdetään ihan heti semmoisella meiningillä, että nyt mennään eikä meinata. Todella räväkkää Bloodbound-tyyli tuli heti mieleen siitä. Tombstone itsessään, kakkosbiisi, sama juttu, jatkuu helkutin hyvät riffit, loistava vokalisti, sitten jopa YouTube-videonakin ole Brother of Metal, 3.036. Hyvin tasaista heavy metallia, mutta todella hyvällä meiningillä tehti. Sitten itse nimikko levybiisi Angel of Blood, tosi hyvällä poljennolla, rumpali, kaikki natsaa tässä biisissä. Meininki on juuri sellainen, mikä pitääkin heavy metallissa olla, ja hyvin piristävä kokemus. Sitten The Bringer of Light, todella loistavan kuulonen biisi myös. Laulaja on siis aivan uskomattoman hyvä. Se osuu just tässä, niin kuin tässä tyylissä, niin tällainen pitää olla laulaja. State Rule, kuutosbiisi, 424. Erittäin hyvä laulaja, edelleen toimii, bändi toimii, eli laulaja ei jää niin kuin bändin varjoon. Ja soitanta ja soolot on juuri sellaista, mitä niin kuin heavy metallissa tällaisessa pitää ollakin. Sitten 7-biisi, Wind on the Horizon. Siinä on myös sellainen hyvinkin, sanoisinko, ehkä jos mennään tuonne Judas Priestin meininkin, niin mennään siihen Painkillerin aikakaudelle. Todellakin samantyyppistä myös Paint on the Horizon. Sitten Projector, instrumentaali, vähän yli minuutin pituinen. Hyvä semmoinen, välillä semmoinen pikkuinen niin kuin rauhoitusbiisi tähän väliin, että sitten loppua kohti The Hammer taas lähdetään niin kuin semmoisella kasari, heavy metal, jopa power metalli poljennolla. Green Reaper voisi olla ihan hyvin oikeasti Bloodboundin biisi. Miksei Dream Evilinkin. Sitten jos miettii sitten taas If We Die Tomorrow, kuulostaa jopa gammareilta hyvinkin. Ja sitten Battle Cry on ehkä pikkasen niin kuin kunniaosoitus myös tonne, kun oli, että Beast in Blackia. No ehkä vähän, mutta kyllä minä sanoisin, että enemmän tuota kasari heavy metallin puolelle mennään. Ragnarok taas lopetusbiisi on kyllä niin kuin, itse asiassa en voi sanoa, että onko tämä niin kuin missä tapauksessa niin kuin ketään. Tämä on oma versionsa ja tota Ragnarok, niin tämä kuulostaa ei minulta mistä muuta kuin tältä itse bändiltä Tombstonelta. 55.33, hyvä aika, tosi ei tarvitsekaan olla pitempään. Biisit on simppeleitä, näissä ei ole mitään kikkailuja, eikä mitään autotuneja, eikä mitään tällaista. Tosi hyvä levy. Pidin todella. Täytyy sanoa, että Tombstone, täytyy kuunnella Tombstonea enemmän. Tämä uusi levy nimittäin sai semmoisen aikaiseksi, että jos tänä vuonna, jos miettii muutama heavy metal bändi, niin esimerkiksi löysin tuossa kesällä yhden englantilaisen
hyvinkin aliarvostetun bändin, niin täytyy sanoa, että kyllä Tombstone on otettava kuunteluun nuo kaksi edellistä. Erittäin hyvä kokonaisuus. Kansi on todella loistavasti tehty. Siis nyt on niin kuin kannessa niin kuin on sellainen meininki, mistä itse niin kuin pidän. Jotenkin vaan tämä kansi, niin tässä vaan on siis, täytyy näyttää, tässä vaan on sitä jotakin sellaista, mitä heavy metal kannessa täytyy olla. Siinäpä se oli, ja tosiaan Tombstone, mitä sille annetaan, heavy metalliahan se on, todella perinteistä heavy metallia, hyvällä sykkeellä, hyvällä fiiliksellä. Pitkän ajan mietin tätä, ja kuitenkin jostain kuvasista minä olen pitänyt tämmöisestä musiikista ruvennut pitämään enemmän ja enemmän. Totta kai heavy metalli on aina ollut lähellä sydäntäni, mutta annetaan nyt tälle Tombstonelle 3/5. Täytyy kuunnella ehdottomasti kyseisen bändin niin edelliset levyt, mutta Angel of Blood, Tombstone, 3/5. Siinäpä ne oli nyt tämän viikon arvostelut, ja palaan asiaan huomenna. Huomenna sitten tulee jotakin, ainakin sen verran voisin paljastaa, että ainakin yllätyksenä, mikä minulle tänään olen kuunnellut tällaista kuin Sodo Misery, niin aivan taatusti huomenna arvostelen tämän videon. Olen todella yllättynyt tästä bändistä, mutta siitä sitten lisää huomenna. Kiitos ja kiitos, että katsoitte, ja ottakaa kanava tilaukseen ja näin. Hyvää sunnuntai-illan jatkoa, ja minä lähden tästä